Katos päivä, no mitäpä laitetaan? Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen.
Päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennätti? Tarjous, kali. Kyllä, sinulta on noin nuoreksi miehen ihan miehen otteet, kun on kalia juo. Ei mitään, mitään se on. Minä kysyttiin. Hän tulee päällyksi, jos on saanut kehtyä. Ei ole kyllä minun mielestä ennen mitään tulokkuuta, se on toukka. Paino vittuun saa. Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Mitenkä paljon sinua oikein tuota alakomaan hoolia uppo? Se oli se hoito mennyt jo. Takaisin on sulle oikein.
ならニーマルならいいよ。はい、さあ。お別れ。今は。